saatana saapuu Cerneissä. Ui vittu! Vuosi 2000 jotain. 28 yli 2, saatana lähti sutiin Moskovasta. Saapuu yöjuna Suomeen. Erehty asemasta, nous Pasilas. Ois halunnut Hiltonista huoneen. Tyhjäs yhden minibaarin, tyhjäs toisen. Tyhjäs aika kolmannen, kuka tietää? Se oli kaksi jätkää. Ei kuumata. Ne tuli just tapin puolelta päin. Hyppä seiskaa, Sörnäisi. Jos vaikka juhliin törmäisi. Mennään me sen Winchesterin tiputin, se oli jossain täällä puuversi. Vittu sirenitkin soitti fanfaari. Tähän johonkin me heti maalle, tuossa. Paha olo pako portaloihin, oi. Täält saat ne seerumit kaikki noihin oloihin, oi. Vittu, tää kävi hyvää pulla, onneksi oli just tolleen niin puskaraja, sitten ei... Ei sattunut lössi just. Justihan kun tulee tähän pellolle niin vasta. Ihme kun eivät nähneet minua. Ja ihme että minä näin, ne. Siinäkin on pelaaja. Hello! Friendly dude. Oh, hello. No, don't shoot me dude. Shoot me. Fuck you man. Come on. Alright. Fuck off. Let's fucking call it a truce, man. Alright. Oh shit! Ei tätä taas. Vittu jos me kuoli. Paskiaiset. Fuck yeah. Nyt se sitten puhuu, kun on saanut mut tapettu.